No niin, hyvä. No niin, pari Avernaa. Tervetuloa tänne Averna-kouluun. Tänään meillä on tämmönen sporttinen osuus tässä. Vedetään ensin toi kuskiosa alas ja sitten sitten muutama Averna. Missä on se? Joo. Mennään siihen samaan, ottaako se? Mennään siihen. Joo. Hei, sama paikka eilen afterski. Sama paikka eilen. Kimmo tarjoaa Avernat. Ja sitten Juha antaa nimmari. Joo. Tässä mun taas. Joo. No jaa. Noniin. Ja opas lähtee kärkeen niin kuin aina. No mene Ei, kyllä mennään nyt vaan. Ei, ihan aina ei putkeen. Onks kaikki niinku... Häh? No ei, kai nyt. Oliko sulla kamera päällä? Joo. Ei, me saatiin kuva. Ei sattunut kuitenkaan. Ei. Joo, se meni vähän piukaksi. Me tultiin liian kovaa. Helvetin hyvin. Voi hitto, hyvä. Siis sikäli kamera oli päällä, et se on pääsi. Joo. Tiedätkö mitä? Tommi, tiedätkö mitä? Mä olin tehdä samoin eilen. Mä tulin. Tossa menee hyviä, ihan viime pinnas mä käännyin. Tai sain pysätettyä. Mut mä kattelin niinku vaan sitä, että kai me tonsa on kiinni. Tänään se haitu kiinni. Häh? Hei, koita tää. Oranssihousut ei saa ikinä kiinni. Se menee aina eka. Hei, keskityssä vaan olennaiseen, onks kamera oikeassa kulmassa? Se on ihan, näyttää hyvältä. Näyttää ihan normaalilta. Ei nyt bra. On vähän liitte. Näyttää bra. On vähän eteenpäin. Oi. Näin. Nyt on aika hyvä. Joo, att det sa nog paha ut. Han flög riktigt ner. No niin. Noniin. No hei. Uutta! Mitä tapahtui? Hei, mun mielestä on hienoa, kun sä teet tämän vuodesta toiseen tämän saman tempun. Eikö hei? Alkaa vähän kulua. Totesin just, että mulla on side kiinni tässä näin, että liian tiukka kurvi, mulla on lähtenyt side auki. Niin, siitä Niin, se oli. siitä se oli. Joo. Se on siitä kiinni. Kuulin. No niin, lähet. No niin. Älä seuraa. Vittu mä menen edellä. Reveli. Ihmeet. Voi vittu!
Korvat on lukossa. Hassu juttu. No niin. Otas tosta vähän kiinni. Pedro veti aika kovassa vauhdissa lipat. Kuka? Pedro. Onneksi oli kypärä. Pepe. Pepehän kaatui. Onneksi oli kypärä. No voi vittu. Onneksi oli kypärä, joo. Kuka ei sanonut filmille? Ei. Sitten Joo. Tietysti. Kuka ei sano mulle, että ja mei. Kato. Ihan nuudelimies. Kato. Veti hienosti. Onks Mika tullut tänne? Jaa. Ei. Onks Mikalla muuten monoski? Ei. Se on ihan nuudelimies. Se on vaan nuudelimies. Pelkkä nuudelimies. Misa on puhtaasti nuudelimies. Mut siis se on melkein sama asia, kun silloin ne on yhdistetty ne sukset toisiinsa. Joo, kyllä, joo. Mut siis monoski. Mä en nähnyt, että ne oli. Mut siis kyllähän mun mielestä Misasta nyt kun se ei oo täällä, niin kyllähän sit voi puhua kaikkea hyvää. Joo. Niin. Eikä oo kamera päällä eikä muuta. Niin onneksi ei oo. Mitäs hyvää sitä keksittäis? Misa on ehkä mun niinku suosikki nuudelilaski. Joo. Tunnaksä muita? Sanoinko mä Misa jo? Joo. No siinä on 2. Tunnetaanko me Misa? Kuka? Siis Misa ja toi, joka meni tonne vai? Kyllä, Misa nuudelit tunnetaan. Noniin, kamera päällä, Eisti. Nyt on Eisti. No. Okei. Onks nyt Eisti? Nyt tulee nuudeli. Tää on nuudelimäki. Otetaan rivi. Tää on nuudeli. Hei, varas lähtö. Se lähti ja kato. Eikä. Se on nuudelimies. Nuudeli. Tää ei tiedä hyvää. Kohta lähtee Banaani. Kato. Nuudelimies, hyvä nuudelimies. Ei. Me jengi Vähän hajoo. Taitaa olla liian. Jengi rakoilee nyt vähän. Niin. Piti ottaa rinnakkain. Noniin, Riidis. Joo, voi nuudelimies. myös riisiä käyttää. Ne me mennään samaa tahtiin. Hop. Noniin. Joo. Joo, pitää antaa tuossa mukaan. Meitä tonne, mä metän. Kuka huutaa tahtia? Kimmo. Mä aloitin 3. Mennään. Mä valmista. Hän yhteen.
taas sotko puolessa välissä. Anteeksi, 1/3. Tuossa tuli hirveä kumpu tossa keskellä, mutta wow! No mä katsoin vähän syliin tulla. Pääsee asiaan. Heitti siis väk. Koko päivä piti hiihtää, että pääsee ryyppään. Noniin, sitten mennään tuohon Max Speciali. Ei perkele, kato nyt. Oliko se pois päät? No ei, pois päältä.